Onko tämä hyvä? Tullut vankilaan. Sillä! Mahdon mennä nukkumaan. Nimiäkin siis punkkaan. Käy ja siellä nukun. Ja rinnassain. Ei pistä vähän kovemmalle perkele pikkusen. Käsin silloin tein. Kun noin miehen hengen vein. Olen viaton, mut aina kohtalon. Tulin arvoton. Sinä aina. Vielä hyvin muistan sen. Kun olin vasta 20. Ja pojat sanois sulla on liian suuri pää. Mä en sitä voinut ymmärtää. Kodin esiin Tempaisin Olisi vittu hallito esiin saatana Noin 5 kertaa laukaisin. Ei noussut yksikään. Mä en tuntenut mitään. Ja saman tien jo minut tempastiin. Niin täppäs pakittiin tänne. Sellinen hämys seuraavain. Päivän nimi on Hämyseli. Hämyseli. Sani tytöäni kaipaa.